se sai nyt vähän selitystä, eli aika kevyellä kuormalla oli Ralf Schumacher liikkeellä, ja tästä voisi kyllä vetää johtopäätöksiä, että ei se trullikaan kauhean kauan tuolla radalla jauha tuolla kolmannella paikalla. Tällä hetkellä tuo trullin tilannehan on se, että hän ei varsinaisesti pidättele siellä Alonsoa takana, vaan on ai ja sitten oi, on oi. Sinne menee Fisichella ja menee kovaa. Siinä on aivan Tuusan muru, siinä on Giancarlo Fisichella, se on Oruusissa tuomissa. Fisichella ajaa pihalle. Siinä vauhti on kyllä sellaista, että uskoisin, että olisikaan safety-kaari hommiksi tämä varmaan menee. Safety-kaari on tällä hetkellä valmiina ja hetken kuluttua varmasti tulee tieto siitä. Kyllä. Turva-auto radalle, Giancarlo Fisichella rysäyttää sen verran kovaa pihalle Oruusissa, että turva-auto tulee radalle. Onneksi Fisichella on kuitenkin kunnossa, kävelee sieltä itse pois, ja ihan se on kyllä timppa sillä tavalla, että herra Mailanderilla on riittänyt tänä viikonloppuna hommia. Kyllä, turva-autokuljettaja Bernd Mailander on saanut tehdä hommia, ja se on täsmälleen samanlainen tilanne kuin Nico Rosbergilla aikaa jossa, ja täsmälleen samanlainen tilanne kuin GP2:ssa Venezuelan Ernesto Visolla. Menee, ainoa ero siinä on, että menee vähän kovempaa vielä. Mutta muuten ihan tismalleen samaan paikkaan. Kierroksella 11, Giancarlo Fisichella sieltä 7 pihalle kilpailusta. Eli ensimmäinen keskeyttäjä tähän kilpailuun. Ja se on muuten ensimmäinen keskeyttäjä sitten Turkin GP:n. Eli Formula 1 on menty aika lailla kova. Montoja tulee saman tien sitten